päivää. Monella on kotona semmonen hana. Otetaan sen oraksen hana, mikä vuotaa. Kun päästään vettä täältä, niin se vuotaa täältä näin juoksuputkeja tuolta noin rungon välistä. Nyt me korjataan se semmoisen, vaihdetaan siitä tiivisteet. Se on loppujen lopuksi aika simppeli homma. Mä pistän tämän kameran tällä ei tähän, niin näette vähän mitä mä teen. Okei. Vesi ei tarvitse katkaista, jos tietää mitä tekee, mutta varmuuden vuoksi kannattaa katkaista vedetkin tuolta. Kaapin alta löytyy pinta- tai kulmasulut, pintasulut, mitä niin kuin kalustesulku yleensäkin on. Tai jos on vielä epävarmoja, katkaise vesimittarit, jos on oma kotitalo, missä voi. Mutta kun mä tiedän mitä mä teen, niin mun ei tarvitse katkaista sitä vettä. Toi pois. Täällä on talttapäinen ruuvi. Kannattaa pistää jotain näihin papereihin, näihin viemärin aukkoihin, koska tämä ruuvi on mitä todennäköisemmin hajulukos. Mutta me luotetaan siihen, että se ei mene sinne. Noin. Sitten. Nämä on välillä aika piukkoja. Tämä nyt lähtee aika nätisti irti. Sitten. Täällä on tommonen, hanan takana on tuonne pieni nasta. Niin kannattaa tässä muuten tähän laakeri, niin ottaa se pois. Tänne muovinen laakeri. Se on aika helppo. Tai sillä lailla varovaa, ettei se mene rikki. Noin. Niin täällä on takana sellainen nasta, mitä painetaan. Sitä voi painaa, tähän on olemassa ihan oraksen oma sellainen työkalu, että mä painan tuon meisselin. Sitten nitkytät varovasti. Nämä voi olla todella piukas joskus. Joskus ei. No ihan. Tämä nyt oli aika simppeli näköjään tänään. Noin. Sieltä sitten valuu vettä tässä vaiheessa hiukan, koska siellä on vielä jäljellä niin juoksuputken rungon väli. Ei kannata pelästyä, ei ole tilanne paha. Mutta nyt kannattaa muistaa, että mikäli sä et ole katkaissut vettä, älä vaan väännä tätä auki, sit lentää päin naamaa. No ei se nyt sinänsä mikään katastrofi ole, mutta kuitenkin. Okei. Tietenkin ennen kuin me ollaan ruvettu tähän hommaan, niin me ollaan hommattu tämmönen varaosasarja. Tämä sopii yleisimpiin oraksen vipuhanoihin. Tässä on O-rengas. Tai oikeastaan X-tiiviste, mikä tää niin. Otat sen pois. Toinen on alapuolella. Ja niin ikään. Sitten hyvä olla paperia, kaiken näköistä kamaa. Putsaa, täällä on tämmöistä pientä kivesirua. Tämä on se toppari, mikä sieltä takana on. Et sitä ei kannata hukata, se putoaa siellä helposti. Puhdistan nämä suurimmat irtojutut, niitä voi hiukan krapsuttaakin. Ei kannata liian voimakkaasti, ettei ne armunut liikaa. Mutta tänne on kalkkia, kaiken näköistä ajan kanssa kertynyt. Näin. Sitten täältä löytyy tämmöiset varusteet tai tarvikkeet. Tässä on hioma paperisuikalle. Käy sen kanssa nämä O-renkaan urat tai X-tiivisteen urat. O-rengas on oikeastaan teknisesti ottaa hiukan erinäköinen. Sillä ei älä hio mitään hullun tavalla. Sen verran vähän lähtee pahimmat pois. Kun tää on vähän semmonen, että sä voit tämän tiivistevaihdon tehdä kerran tai kaksi. Mutta sitten se alkaa olemaan jo sillä, että ei auta enää muut kuin hananvaihto. Toisaalta tämän kanssa on lisätty sitä hanan käyttöä niin paljon, että useimmiten se menee jo muutenkin pois muodista, että tekee vielä vaihtaa hana. Ja nyt sitä on taas sitä puruu tässä näin, niin kannattaa hiukan puhdistaa. Noin, nyt se on kirkas tuolta. Tuolla on mulla jotain röhnää. Noin. Sitten seuraava vaihe. Täällä on tämmönen
Tässä samassa pussissa sais tää pussista vaan pois, niin on tänne pieni hiomapaperin pala. Sillä puhdistetaan tämä. Kokeillaan. Siellä on hiukan jotain pieniä graaduja. Ei tätäkään niinkö mitään hulluntavasti hiota. Hiukan tällä pyöräytetään. Totta, voi olla, että siis kun toi on vaan pöydän päältä toi kamera, niin mun käsipakkaa väliin näyttää ihan mitä sattuu. Tai käsi siis vie tämän työkohteen jonnekin ihan muuan, niin ette välttämättä näe. Mutta kuitenkin tuolla on tuommoista pientä syöpymää, mutta menee vielä. Joo. Nyt sitä on puhdistettu. Tai rahnutettu sit vielä. Käyn paperilla hänet läpi. Sitten me asennetaan uudet orenkaat. Tää pussissa on mukana myös orengasrasvaa. Tää on tosi vanha pussi mulle, se on ollut monta vuotta tuolla jemmas, mutta uskoisin, että se vielä toimii, ettei nuo tiivistely niin kopottunut. Otetaan orenkaasta. Ei tätä mitään tähtitieteellisen paljon tarvi pistää. Kyllä tätä pussista riittää ihan hyvin. Sitten pyörittelet sinne tiivisteen. Käy tiivisteen läpi sillä, että siitä tulee hyvä. Oho, nyt tulikin rasva klöntti. Sitten asennat sen paikalle. No, se nyt jäi tuohon ekaan. Sitten otetaan toinen. Niin ikään rasvataan. Ja pyöritellään paikalleen. Noin. Jos tuntuu, että sitä rasvaa tekisi vielä vähän pistää vielä lisää, niin sä voit vielä tässä vaiheessa hiukan pistää. Mutta mä teen vielä itse sillä yleensä. Tätä rasvaa nyt jää. Mä pistän vielä, mä hiukan putsaan käsiänikin. Mä pistän tännekin. Suurin piirtein siihen, missä ne tiivisteiden, mitä kohtaa ne tiivisteet menee. Kyllä se liikarasvakin sieltä sitten tulee aikanaan veden kanssa pois. Ei, mutta ei se, tai sanotaan, että tässä ei kannata sitä pistää hullun tavalla pistää, mutta jollain mukavasti. Noin. Sitten katsotaan tämä. Tätä ei saa unohtaa. Tai no ei se maailma siihen kadu, vaikka se unohtaakin. Sitten sillä asiallisesti, ei mitään runnomalla. Noin. Laakeri. Paikoilleen. Tuo. Ja etsitään hukattu meisseli. Noin. Edelleen nyt on hyvä, ettei hukkaa sitä tonne pudota tonne viemäriin. Kannattaa tosiaan peittää ne. Mitä mä en nyt itse tehnyt, mutta talouspaperit kun peittää, niin sitten selviää monet harmin. Nimimerkillä monta on noukittu ruuveja tuolta hajuuko. Sitten tämä kiristetään. Noin. Nasta paikalleen. Meneekö se vino vähän? Noin. Toimii. Ei voida enää.
Siinä ei monta minuuttia mene. Niin, semmoinen. Hyvä. Moro!